mitä Jere on mieltä tästä asiasta. Että mitä, mitä oot mieltä politiikasta? No siis politiikka, siis sehän on, siis on tosi iso homma, mutta siis mua ei niinku vittuakaan ei niinku kiinnosta. Ei hirveästi niinku nappaa. Niin, ja minkälaista videosisältöä meinasit sitten tehdä tälle YouTube-kanavalle? No siis mä en oo vielä ihan varma. Rappio-striimi on yksi vahva, mikä niinku kiinnostais, mutta ei niinku mutsi ei anna tähän hommaan lähtiä. Niin kunnioitettakoon häntä nyt tässä, niin jotakin muuta kuin rappiostriimiä, mutta jotakin ihan asiallista ja hauskaa katsottavaa. Ukolla kuitenkin ikää jo 26. Kyllähän se mittarista vähän pyörähtää. Se on semmonen aika hyvä ikää olla ylipäätänsä, että ihan elossa tässä Niin. vielä on. No, kerro jotakin itsestäsi. No siis nää unohdit kysyä, että mitä mieltä mä oon poliiseista. Niin niin siis meikähän ihan oikeasti siis mä oon niinku semmonen, että aina jos niinku poliisit sotkeutuu asiaan, meikä on niinku semmonen magneetti, että siis meikä on aina, siis ihan sama olinko mä tehnyt mitään tai en, niin meikä on aina putkassa, jos joku niinku tulee poliisi vastaan tai joku tilanne, mistä poliisit on sekoitettu, niin siis henkensähän ne niinku vaarantaa tässä työssä ja joutuu kestämään tämmösiä vitun listeja niinku meikä, niin onhan se tietenkin vähän kuormittavaa, mutta niin kyllä niinku, jos on sen ammatin valinnut, niin kyllä se pitäisi niinku ammatillisesti hoitaa se työ ja ei niinku ei niinku oleta, että jos on joku ns vanha tutta, niin ei saman tien niinku oleta sitä, että hän on tehnyt nyt jotain ja nyt on niinku pakko rangaista häntä jostakin vitun olemattomasta asiasta, mitä ei olisi tapahtunut vittu. No niin, mutta joo. Tuosta olisi niin paljon olisi puhuttavaa kyllä. No joo. Kyllä se on niin korruptoitunut kytätkin, että joo, eikä tossa ihmeen päätä. Tässä oli kertomus Jerestä. Lopputulos on tässä.